Kuka metellä? Mitä vittää? Ei saa tässä. Morse vaan heitä. Ei, kiitos. Vessan takaa löytyy aare. Ei, ei, ensin ei, ei, ei. Ensin nää. Ei, vielä tota. Tässä ei, on... hei, mulla on pakko, no niin, ota sieltä vähän tukemaan. Tukka menee suuhun, kun ei, no se sinne juomaan, sinne menee tukkaan. Nähtä, kyllähän tää on ilmakin tätä tautta. Ootko varma? En. No niin, hei, laitetaan tavaraliikenne kuntoon naaman suuntaan. Hissi vetää alas, jolloin ollaan aina yleensä voitopuolella. Mä heräsin just, mä... Mitä vittu mä täällä teen? Mä Helsingin... No, ihan... Hei, reijät vasten reikää, nam nam. No niin. Laita oma reikäs vaan vasten joku toisen reikä. No hei, reikä se on, kun mussa on suu ja tässä on suu. Ai niin joo, Helena. Oma suu ja omana tietona. Mutta tosiaan me ollaan keskustelusta, että hän on Joosef ja mä oon Neroja. Neroja, joo. Joo, mutta siis toi OP meidän vankka kitaristi, ykköskitaristi ja kakkoskitaristikin saman tien, niin jäi parastaan kiinni hautoin, sillä menee heikosti, se ei kehtaa tullut tänne. Ei se näyttää vähän kyllä. No joo. Joo. Muistatko biisin nimen, minkä tänään esitin? Et muista. Mutta sen biisin nimi on sydämessäni laahaa ja esitetäänkö se ystäville meidän ruusun takana? Mä muista, miten se menee. No, vedä timanttisesti. Mäkin yritän vetää. Mä vedän aina timanttisesti. Niin, se on kyllä totta. Se on harvinaisen totta. Se on harvinaista, mutta se on totta. Ei vittu tyynne. No niin. Eli no. Sydämessäni laahaa. Joo. Pahat ajatukset kauas kaahaa, sydämessäni silti laahaa. Mistä saisin sielulle salvaa, jokin minua sisältä aina kalvaa. Pahat asiat kauas kaahaa, sydämessäni silti laahaa. Joosef Virtola. Jee. Aion hukata namani, hakata tatia etsellä metsää, jos se auttaisi. Aion hukata namani, hakata tatia etsellä metsää, jos se auttaisi. Aion hukata namani, hakata tatia etsellä metsää, jos se auttaisi. Pahat ajatukset kauas kaahaa, sydämessäni silti laahaa. Mistä saisin sielulle salvaa, sisälläni on joka jota minua kalvaa. Pahat ajatukset kauas kaahaa, sydämessäni silti laahaa. Saisin sielulle kalvaa, vielä on jotain, joka minua kalvaa. Kalvaa syvältä. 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 Erittäin syvältä. Ajalla mennään koristeluun. Pudota. Ai loppu. Joo. Ai vittu, ai. Niin nopea biisi, että minä ehti. Hei, ihmeen silti. Pysy hengissä silti. Just pääs lämpöön. Onks sun samoja tukkaongelmia kuin mulla? Joo. Me ei enää perkele piippu mahtua suuhun. No ei,
Pitäis taas käydä Tallinnassa. Joo, sä oot vetänyt aika paljon tuossa. No mä vedin vähän liikaa, mutta... No näyttää jotain ihan joku vittu Black Sabbathi saatana kosketin soittajalta. Mut hei, nyt on aika kiinni. Vaat sä toi proke-bändi nykyään? En tunnusta. No, en missään nimessä, mä en kuuntele muuta kuin... Metallikaa meitä. Hei, nyt on muuten kiire, kun mennään kuuntelemaan Ride the Lightningia. Hei, nyt nopeasti äänet kiinni. Meillä on kiire Ride the Lightning. Se on helvetin kova. Hyvä.